Moi! Tänään vuorossa punajuuripesto. Monelle suomalaiselle pesto on ehkä tuttu tuosta tavallaan vihreästä muodosta. Tänään tehdään se punaisesta, eli punajuuresta. Tässä mulla on tämmönen esimerkiksi Pirkan valmis pesto, missä on sitruunan makua. Nähdään, että siellä on se basilika, aina vihreän värinen. Mä ajattelin, tehdään vähän nyt erilainen pesto tänään ja tehdään se itse. Äärettömän helppo ja mikä tärkeintä, niin todella hyvän makunen. Tarvitaan vaan joku tehosekotin tai kutteri. Aito italainen tekee tietenkin sen huhmaressa, mutta tässä nyt saadaan oikeastaan kaikki nämä raaka-aineet parhaiten sekaisin. Eli vähän hienonnetaan persiljaa. Ja nyt mä oon paahtanut pinjansiemeltä tänne. Sen etuna on se, että se pinjansiemen tulee vähän vahvemman makuiseksi, voimistuu. Joten kannattaa kaikki tämmöiset mantelit, pähkinät, erilaiset öljyä sisältävät tämmöiset siemenet, niin aina kuumentaa pannulla. Ei voita eikä öljyä sinne pannuun, vaan pelkästään kuuma pannu ja sitten hetken aikaa pyörittelee niitä. Sitten parmesaanijuustoa voi itse raastaa tai käyttää tätä valmista raastetta noin desin verran tänne joukkoon. Ja sitten valkosipulia. Sinne voi laittaa kynnen tai kaksi. Se vähän riippuu siitä, että mistä itse pitää. Mä tykkään itse aika vahvasta valkosipulin mausta, joten mä laitan sinne nyt pari kynttä. Jos haluat, niin voit sitten vaikka, jos haluaa vähän miedontaa esimerkiksi valkosipulin makua, niin voi vaikka ryöpätä sen. Silloin siitä ei tule niin vahva. Kyllä siellä pitää vähän tuota potkua olla. Tän jälkeen oliiviöljyä. Suunnilleen desin verran, eli saadaan tää tavallaan neste tästä aikaiseksi. Ja nyt tehtäisiin se vihreä pesto, niin nyt otetaan se vaan kone käyntiin. Se valmistuisi siitä. Mutta niin kuin mä sanoin, niin tehdään tänään se punajuuriversio siitä. Saadaan vähän erilainen maku ja Suomessakin on hyviä tuoreita punajuuria, joita voit käyttää, kun on ensiksi kypsentänyt hyvin. Tai jos haluat oikeastaan mennä vähän oikotietä onneen, niin voit käyttää etikkapunajuuria. Katsotaan vaan vähän lientä täältä pois ja käytetään suunnilleen tämmönen puoli tölkkiä etikkapunajuuria. Sen jälkeen kaikki tehosekoittimeen ja pesto alkaa olemaan valmis. Todella kauniin näköinen toi punainen pesto. Nähdään tuommoinen kaunis punajuuren väri siinä. Pastakin on kypsää, eli muutama minuutin keitto. Nähdään, että tää on todella arkiruokaa. Siinä oikeastaan ajassa, kun tehdään toi pesto, niin pastakin kypsyy ja keitin vesi vaan pois. Täällä tulee muuten todella hyvä tuoksu, koska täällä oli se kasvisliemi. Kannattaa nyt kokeilla sitä vinkkiä siellä kotona. Laitan vielä vähän tuoretta basilikaa tähän pestopastan päälle. Vähän juustoraastetta ja ripaus musta pipuria kruunaa tämän. Tämänkin resepti löydät pirkka.fi-sivuilta tai sitten lataamalla kätevän sovelluksen omaan matkapuhelimeesi, eli Pirkka-applikaation. Sieltä löytyy tuhansia muitakin reseptejä, joten kannattaa ehdottomasti kokeilla. Huomenna Aki kokkaa teidän kanssa kyljyksiä. Nähkää silloin. Moi moi!